Mikä on röyhkein ja korkein? Raha. Ja vaan pitää tietenkin puhua rahasta. Totta no, kai. Kyllä, niin, niin. Niin. Mitä on tarjottu? Mitä on tarjottu No, Keikasta? Kaksi miljoonaa on tarjottu. <tos> <tos> Anteeksi. Niin, kaksi, kaksi miljoonaa yhdestä Keikasta on tarjottu. Se on ihan hyvä, että hyvä summa, <coughs> tietenkin jos jos mieli tekisi. Tehään, mä tuun tuplaa. vanhalla prosentti.